rakastetut näyttelijät Tuija Vuolle ja Ismo Kallio. Te olette kohta Kultalammella, että ilmeisesti tämä liitto ei ole ihan levallaan, mitä viimeksi teitä yhdessä nähtiin. No, toivottavasti ei. Siitä on 23 vuotta. Mm, näyttää ihan vakiintuneelta jutulta. Mm. Minkälaisissa ajatuksissa te lähdette Kultalammelle? No, sano nyt jotakin. Haastetta riittää. Kyllä, mutta on materiaalia, mistä työstää. Joo, ja rohkeasti rintarottingilla. Kuinka tämä aika, oletteko te pitäneet mitään yhteyttä kollegoina tässä välillä tämän avoimeliiton jälkeen? Silloin sun tällöin. Joo, siellä täällä. Joo. Minkälaisella sanalla te luonnehditte tätä tulevaa komediateatterin juhlanäytelmän ensi iltaa tammikuussa sitten? Millainen Kultalampi on? Toivottavasti kondiksessa. Saa nähdä, niin. Toivottavasti ei ainakaan jäässä. Niin, josta oli hyvin sanottu. Aivan. Elokuvan olette varmasti nähneet molemmat ja oletteko nähneet muita näytelmän versioita tästä muissa teattereissa? Mä olen nähnyt Kansallisteatterissa. Se tuli sinne, nyt en muista tarkkaan vuotta. Mä en ollut mukana siinä, siinä mutta näin kyllä. Se meni pienellä näyttämällä. Erinomainen esitys oli Jack Vitikan ohjaus ja Hannes Häyrinen ja Eeva-Kaarina Volanen ja Eila Peitsalo olivat näissä kolmessa suurimmassa roolissa. No täällä varmasti katsojat ovat nähneet tämän elokuvan niin ja muistelevat sitä hyvin rakkaudella ja lämmöllä, niin mikä teille on jäänyt, jos puhutaan nyt elokuvasta, että ei esimerkiksi tästä Kansallisteatterin versiosta, niin eniten tästä näytelmästä mieleen ja semmoisena sanomana sydämeen tai ajatuksena? Mm. No, mulla aina, silloin niin paljon kirjoitettiin tästä Henry Fondan ja hänen tyttärensä Jane Fondan vaikeasta isä-tytär-suhteesta, että sitten kun jälkeenpäin sai lukea, että kuinka he tässä ikään kuin löysivät toisensa uudestaan monen vuoden välirikon jälkeen, niin siis todellisessa elämässä, niin se on vahvimmin jäänyt, mutta... Kyllä siitä muistaa semmoisen tunnelman, justiin sen avioparin semmoisen hiukan jännittyneen, semmoinen niin kuin alla väreilee semmoinen jännitys siinä suhteessakin, että sen tunnelman muistaa. Ja sitten justiin sen, että mitä jälkikäteen on lukenut, että se niin kauheasti leimasi justiin tämä isän ja tyttären välinen konflikti, jota he sitten käsittelivät näiden repliikkien kautta tässä. Ja se on ollut varmaan se syy, miksi just joku Fondakin on sitten tavallaan mahdollisesti saanut Oscarin, että niin paljon niin kun on päästy syvemmälle pinnasta, että se on niin kun heijastu sinne tavallaan siihen elokuvaan. Sitten siinä oli joku semmoinen merkillinen, että ainakin Fondan kohdalla, isä Fondan, että jääkö tämä kenties viimeiseksi? Niin, ja niin kuin jäikin. Niin jää. Mm. Joo. Sitä poikaa mä en esimerkiksi muista ollenkaan. Nämä hahmot muista justiin tyttären, äidin ja isän. No. Että se niiden välinen ristiriita, niin se on jäänyt sieltä kaikista selvimmin. Ja niin se varmaan pitää tietysti ollakin. Että... Aivan. Sitten se, että kyseessä on komedia, mutta juuri kun rupeaa naurattamaan, niin tulee vesi silmiin, että kaikille ei pystykään nauramaan, vaikka se ensin tuntuu siltä. Vaeltava viisaus sanoo, että kaksi ei mene kolmatta ja tämä on nyt teidän toinen yhteinen juttu. Olenko ymmärtänyt oikein vai onko kenties ollut muita välillä? No se jake naiset. No juu. Et periaatteessa tämä on niin kuin kolmas. Joo. Joo. Mutta jos olisi vielä joku yksi mahdollisuus, niin mikä näytelmä se olisi? No en tiedä, mutta ehkä siihen menee 23 vuotta ennen kuin se löytyy. Selvä. Mutta ensin menemme Kultalammelle. Kiitoksia. Kyllä. Tervetuloa.